Jatkuu nytten. Nytten tapahtui silleen, että hänet vangittiin. Mutta psykopaattien ja hullujen Jumala rankaisee häntä. Katsotaan miten se tapahtuu. Mitä? Tämä on rituaalipaikka! Täällä sinut tuomitaan! Ei! Kuka laulaa täällä? Ne ovat psykopaatit! Ei! Lopettakaa! Korvat! Tämä on sama paikka. Mitä? Onko sä järvettynyt? Mitä täällä tapahtuu? En tiedä mitä se patsas on tai se tyyppi tai mitä se tekee. Mut nyt me ollaan vapaita, mut mun pitää vielä mennä tuolta. Kello on vieläkin näköjään 12. Hei, kello on 12! Kello oli 12 kun mä tulin tänne mettään. Onks kello pysähtynyt? Vai mitä? Vai onko aika pysähtynyt? Ja mä pystyn vaan liikkuu täällä. Missä se hullu kokki on? Sitä ei ärsikään siinä. No ei tietoa. Toinen! Siis mitä nää on? Toivottavasti ei tule enempää. Hetkinen. Hei, mitä nää nyt kuvailee? Uhu. Okei. Kuka vaan vetää? Ei kukaan. Mitä? Ei! Elämäsi päättyy. Tapahtuu seuraavassa jaksossa. Sen näkee tulevaisuudessa.